etenee. Kojotit lähestyy. Yksi on pulassa. Kaijon, Kaijon, yksi on pulassa. Eli yksi meidän taas syödä. Se olisi kamalaa. Se ei saa tulla syödyksi. Pelastan. Ötökät on ainoa ruoka, mitä saa syödä. Seis, et syö sitä. Mutta... Kupari, tapaamme jälleen. Mitä helvettiä täällä oikein tapahtuu? Minä kielsin teitä metsästämästä meidän mailla, perkele. Kuolette nälkään. Onko tämä kaikki muka sinun maatasi? Et voi ikuisesti vahtia. No niin, elämän kiertokulku taas. Hei! Mitä? Onko sieltä asiaa? Mä ajattelin, jos pitäisitte huolta tosta minun pojasta. Niin Bunga vois vaikka vähän babysittaa. Joo, mutta kun meillä on muitakin töitä. Hei! Hou! Nyt menette pärjäläntä rapinnoksi! Alright! Tehdään niin, pomo! Mieluutin joku muu kuin toi lihaava virtahepo. Mä hoidin, hei jou! No nyt vaikuttaa paremmalta. Pidähän huolta ja ratsasta. Ratsasta? Ratsasta? No joo, tehdään silleen. Okei, onks sä valmis tähän tehtävään, Bunga? Sä haiset. Hei vika biisa! Eiks ollutkaan sukka saama? Tyypellä menee jo catchphraseit sekasi. Ei vika biisa! Uhuhu! Se vei sun hokeman Kaijon. Mä olen huolissani. Miten me pärjätään? Bunga alkaa sooloilemaan, sir. No mut se on muutenkin ihan turha. Emme tehdä sillä mitään. Me ollaan muut paljon hyödyllisiä. Mikä Bungan taito edes oli? Kaijon, minä näen sinä röyhit. Niin ja mä oon vitun nopee. Ja mä lihava ja röyheä. Niin. Pitäisikö Bunga erottaa, sir? Kiva tavata, olen Bungu. Minä olen Zebra, osaan. Aika outo nimi. Eikö se ole sun laji? Ronni! No niin. Mitä me nyt tehdään? Leikitään! Leikitään oikein kunnolla! Mennään, pojat! Aiot sä polttaa ton? Väitättekö te, että musta ei ole miestä siihen? Aikaukohan ne leikkiä vielä kauan? En ole varma. Mitä jos me pyörätettäis yksi okapi? Se ei tarvitse toimia ihan niin höppänä. Voidaanhan me kokeilla. No tuolla suunnittelee jotain. Outoa. Me mennään pilaa. Ai, siis sinä laittasit penkkuun minuun, mutta yllätkö? Voihan mä aina yrittää. Missä Bunga on? Kerro meille heti. Me halutaan mennä pelastamaan. No leikkiikö ne putouksilla? Joo, siellä. Menkää sinne. Mä karjasen susta paskat pellolle, jos sä oot kusetat. No okei, ymmärrän. Sukka sama! Summarit, sammarit, kumpparit ja pipo. En muista, miten tuo laulu jatkuu, mutta hyvin aloitettu, Bunga. Hei, mä oon kova jäbä! Voitin taas! Päästä se pois! Niin, päästä se pois! Hei, Bunga! Bunga? Sinäkö olit tämän kaiken takana? En olisi arvannut. Joo, perustin uuden ryhmän. Mä oon nyt ykkösäijä! Niin, hän hoiteli meidät yksin omin käsin. Ja olemme pahoillamme. Tää on vähän kiusallista, koska me tultiin kertoa, että sä oot potkut, Bunga. Sut on erotettu leijonakaartista. Oliko kivaa? Joo! Joo, nää on nyt meidän B-ryhmää! Jos joku loukkaantuu, voidaan hakea ne! Mitä? En mä antanut sellaiseen lupaa. Mut mä haluun. Mä osaan potkii ja loikkii ja liukuu. Ja loikkia. Joo, ei sellaista peliä olet vai tehnyt. Nää, noin osaa luonnostaan. Osaisinko minäkin, jos opettaisit? Mitä? Kiitos. Iittikaa muut. Hiivikaa piisaa.